Heipä hei kaikki, pelataan vähän lisää siviä. Mitäs me tehtiinkään viimeksi? Ai niin, me tehtiin tämä perustettiin sokerivaltakunta tänne näin. On löytynyt uusi city statekin nämä, kaupunginvaltio. Right, great points and points to type, great right, great... Jaa, tuo olisikin aika jännittävää olla tuon paikan suzerain. Kairo. Tässä me tänne oltiin tekemässä. Ai niin, me oltiin... Joo, hetki menee, kun muistaa taas, että miten tämäkin toimii tämä peli. Tai mitä me oltiin tekemässä. Voisi rakentaa sataman, jos haluaisi. Tarvitaanko me semmoista? Tänne ei tarvita tilaa. Ai niin, me oltiin myös... Piti mennä sotaan Egyptin kanssa. Sää oli kans suunnitelmissa. No siinähän tapauksessa me varmaan tehdään sotajoukkoja. Niitä oli tässä jonkun verran. Ai niin, ja meillä oli paljon rahaongelmia. Muistan tämän pienen ongelman nytte. On ollut pari päivää, kun viimeksi on nauhoittanut, niin kestää tosiaan hetki taas muistaa, että mitä me oikein oltiin tekemässä. Ai niin joo. Tässä varmaan ostaa näihin näitä mökkejä. Vai ollaanko me ostettu? Halo? Minkä meillä pitää olla joku uskontamökki, minkä pystyy ostamaan? Onko mä jo ostanut tänne semmosen? Mistä se itse asiassa näkee vielä? Tänne on rakennettu. Miksi minä en voi tänne ostaa Ei kun pitääkö mulla olla tavallaan varmaan olla holy site, jos mä haluan niitä ostaa. Jaa. Niinpä tietenkin. Pilallehan sekin suunnitelma meni. No tänne ei semmoista voi edes rakentaa, kun et tilaa. Ei tuota. Varsiosemis. Sinä tarvitset tuon. Koska täältä loppuu tilaa yllättävän nopeasti. Voi elämä, kun minä toivoisin, että minulla olisi rahaa vähän enemmän. Vähän kurja tilanne. 0,7 rahaa vuorossa. Sen siitä saa, kun rakentaa armeijaa. Miten me tuotetaankin noin surkia määrä rahaa? Tämä on varmaan ensimmäinen kerta, kun on ollut tämmöinen tilanne, että ei vaan niinku rahaa ei vaan ole jostain syystä. Enkä mä laittanut meille From Believes, From Deals. Mä luulin, että mä laitoin meille jonkun poliisin, mistä saa lisää rahaa. Oliko joku kaupunkivaltio, joka halusi valetta haluaisi? Mitä
vuonna, niin se pitäisi laittaa täältä varmaankin. Toisaalta onko sitä nyt hirveästi mitään hyötyä? Nää voit vaan mennä tuonne Brysseliin, koska sieltä saa kuitenkin 4 rahaa. En halua noin egyptiläisiin kaupunkeihin yllättäen mennä, koska kohta päästään sotaan. Voi elämää, voisitteko te siirtyä pois siitä? Niin, nyt saa yhden kauppareitin lisää, kun saatiin tuo marketti rakennettu. Tänne voisi rakentaa tuota, tästä tänne voisi tehdä. No, teppä siihen itsensä tuo. Joo. Niin tänne ei voinut rakentaa tuota akveduktia oikein mihinkin. Vai voiko? Mitä nämä merkkaa? No mituista. No tuota. Selkis sais yhden kulla. En tiedä, se ei tai ehkä sen tää olla ihan tuota... Se ei ole ihan niin hyödyllinen, että sitä kannattaa tehdä. Great engineer points. Harbor shipping. Ah niin, täällä oli tuo satamakin. Totta kai siellä on satama, mä kahtoin tuota tyhmää. Tässä varmaan keskittyä vähän enemmän. Tuota. Melkein tekis mieli tehdä vene, että pääsis tutkimaan mitä täältä tuota... löytyy. Toisaalta se on vaan tommonen... Tota täällä on ihan perusvene. Tai ensimmäinen mahdollinen, mikä voi tehdä, niin tiedä. Kuinka kauan se sitten selviää tuolla merellä. Ensimmäinen piraatti tulee vastaan, niin se uppuaa välittömästi. Toisaalta se vie vaan yhden vuoron, niin ehkä se ei haittaa kovin paljon. Jokohan tämmöisellä armeilla pitäisi mennä sotaan. 0,8. Kanti. Joo, en ollu... Oho! Ei, tuota ei pitänyt painaa, mutta tuota... Make deal. Ei mitään mistä oikein käy kauppaa näitten kanssa. Paussoikoon. Tuota, voinko minä... Minä voin. No, ehkä se on hyvä mennä sotaan nyt. Just sitä samaa sinullekin. Joo. No ei kiinnosta, mitä te ajattelette. Etkö sen mukaan oikeesti voit tästä ampua? Voi herranen aika. Decisive victory. Kyllä, sinne vaan. Ja tuota... Sinä siihen ja... Sinä voit tulla vähän lähemmäs ja sinä voit tulla vähän tänne päin ja... Sinä voit tulla tänne päin. Hyvä! Aha. Miksi teillä on tuota ongelmia? Tai miksi näillä ei ole minun uskontoa?
Why do you have so many problems? Mutta kai ne on käynyt tänne levittämässä uskontoa. Pahuksen Gandhi ja sen uskonto. 260. No, pitääpä odottaa, että saa semmoseen sieltä. Oho. Au, sehän teki aika paljon damaakea. Joo, sehän et tykkää, koska... Joo. They think you are a warmonger. Voi ei. Ja tekö ette sitten mukaan ole tyhmä AI? Te aloititte tämän! Decisive victory. Sinne vaan kaikki hengiltä. Tappa askel siihen ja tota... Tai itse asiassa... Ah, no, siltä loppuu vuoro. Voitteko te liikkua? Ette varmaan voi liikkua hyökkäämisen jälkeen, joten tuota... Tuota. Te ostatte tuommoisen. Sinä voit lähteä tuota seikkailemaan. Lähde tutkimaan, mitä maailmalta löytyy. Amiraaleja. Minä tarvin amiraalle. Tai yksi tuommoinen lisää. Kyllä minä haluan sinne. Haluan olla tämän paikan suserein. Medieval Fairs. No. En ole saamassa sitä. Ja se kyllä taisi ollakin. No, tuota. Uskallakaan mä yrittää tehdä tätä reissua tänne kaupunkiin asti. Kuitenkin tulee joku barbari tuohon, niin ehkä se on vaan helpompaa, jos mä teen näin. Ja sitten tuota... Nuo kaupungit saa olla tuolla Intian tuota, intialaisten uskonnossa. Ei pahuus, että nuo muuten sattuu. Joo, jos nää et tykkää minusta. Miten, eikö nämä jotakin tuota Ancient Era Unit, jotakin muinaisia yksiköitä, niin miten nuo tekee niin paljon vahinkoa? Aika pelottavaa. Laitapa vähän takapakkia sitten sinne, niin et kuole sen. Että... Näillä on vielä tuo pahuksen Defender of the Fate usko, että ne saa lisää tuota... Lisää strengthiä, tai lisää tuota tehokkuutta, kun ne taistelee omilla maillaan, niin... Tai oman uskontonsa läheisyydessä. Sepä taitaakin vähän selittää, että miksi ne on niin kovin... Kyllä, kiitos. Näillä saahan nimi. The Drawn Professionals. The Bull Line. Täh. The Center Artists. Mitä ihmettä tuo tässä tarkoittaa? The Armored Professionals. Ei tarvi huolehtia, meillä on tuota ammattilaisia kentällä.
No joo. Mitäs nyt haittaa? Defending versus, joo. Tarvitsen suojaa tuota noita hyökkäyksiä vastaan. Code is for the first time providing. No et sinä ainakaan mikään parantaja rupia olemaan, niin otetaan vaikka sitten tuu. Ei ihan hirvittäistä väliä. Sulla kestää sen verran kauan. Tai no 3 vuoroa mamlukki. Kas nyt mikään hirvittää huono olisi, mutta en tai ottaa sitä. Oho. Tuota. Melkein rakentaa tännekin tämmösen. Tästä tähän saisi tietenkin kyllä lisää tuota rahaa. Mikä varmaan on se järkevämpi vaihtoehto, koska minulla nyt tuntuu olevan ongelmia sen rahan kanssa. Entäpä te? Pitäisiköhän tänne koittaa rakentaa sitä tämmönen holy site. Rakennappa siihen. Sä voit tuota pysyä paikallas. Sinä taas. Torontoon. No joo, on tuo aika turvallinen reitti. Menepä sinne. Hyvä. Hei. What gunpowder did for war? The printing press, there are very honest people. Kyllä, kiitos. Joo. Kyllä. Valitettavasti se tarkoittaa, että meidän pitää ottaa tuo pois. Mä saan tuon sinne tilalle. Ja sitten tuota... Just two housing in all cities with at least 3 special districts. 2 kultaa kaikista kauppareitteistä. Kulttuuri on kyllä vähän jäljessä, niin voisi olla myös ihan hyvä idea ottaa tämä täältä. Minä saisin mitään 6 kultaa lisää tästä. Tästä mä tarvinkohan mä tuot. Kun en tiedä. Otetaanpa tuo nytte. Tähän hätään. Missä kaikki näitten tuota sotajoukot on? Olinko niillä nyt pakko olla enemmän kuin nuo pari tyyppiä, mitä me jo tapettiin tuosta? Siihen ja tuo tuosta. Joo, te kaikki kyllä rupiatte ottamaan just näitä päätyksiä, että varmasti selvitään tuota näistä niiden pitkän matkan hyökkäyksestä. Mitäs nämä haluaa nyt sitten? Hallo? Eureka for mass production, commercial hub. Semmoista minä olen tekemässä. Hyvä. Siege tactics. Kauppareitti. Kauppareitti. Muskettimies. Suuri tiedemies. No enpä minä tiedä, onko minä rupiamassa kiinnittämään tuota erityistä huomiota siihen. Jos ne tulee, niin ne tulee.
Education. En minä et kyllä tarvi tuota Hagia Sofia mihinkään, että se on ihan turha. Mutta tuo tuosta. Ja tällä rintamalla... Onkohan mä jotakin näistä? Plus 2 trade routea. Discount on... With fate. Tuolla vois ainakin miettiä. Hän on suuri kirjoittaja. Samahan se moni tietenkin jo ottaa. Jos jaksaisin hommata tuota uskoa, niin voisi ostaa itselleni suuren kenraalin, mikä ei olisi ollenkaan huono idea. Niin kun tänne ei saa tuota tyhmää akveduktia, miksi me aina katon tuonne? Ei sitä saa tänne! Paussoikoo! Tääkö se tuommoinen? Sää kulttuuria. Hyvä. Sinä. Käypä sinä tuota tuolla. On tuonne jonku. Ehdottomasti. Oi nyt sitä rahaa tulee 26 joka vuoro. Miettikää. Niinku herranen aika. En oo sillain miinuksella enää. Tää on... Hyvä uutinen. Oho. Powerful and brilliant. Vai niin? Kiitos, kai siitä pitäisi tietenkin sanoa, mutta tuota... Tai huomioon, kuinka paljon me ollaan sodittu, niin tiedänkö se... Niin hyvä asia. Mitä sinä oikein teet siellä? Hyviä heiluminen. Joo, eiköhän me, tiedätkö, mennä vaan tänne näin nyt. Siitä vaan kuule, pojat. Käydään tuhoamassa kaikki, mitä vastaan tulee. Ha, sain 100 kultaa siitä jostain syystä. Omituista. Seuraava asia, mitä te voisitte tehdä. Saas lisää kultaa. Vaikeita on kysymykset. Tääpä tuommoinen, kun siitä saa tuota tilaa noille kansalaisille, niin se on varmaan ihan tuota hyvä juttu. Tuli tyhmä liike, miksi minä tein noin? Mitään muita asioita, mistä tarvii huolehtia, mutta tässä varmaan tänne saa kans tuota yks rakentaja. No, tulee sitten kun tulee. Jos tulee, ei. Tuo katapultti ei kyllä tuu kovin kauan kestämään tuossa. If you see a castle under fog, you must run. Vai niin. Sittenpä. Renesanssia. Tämä tarvin. Mä tarvin tuon tuosta. Sä olet väärässä paikassa. Väärässä paikassa, väärään aikaan. Se mun laiva on. Mitä sä vieläkin teet siinä? Mene tutkimaan asioita senkin, hullu.
Kyllä varmaan... Sehän voisi tiedäkö itse asiassa lähteä tänne. Koska täällä taitaa olla Japani. Jos käydä tuota Japanin maille levittämässä tuota minun uskontoa. Sä et oikeesti pysty tästä ampumaan tuonne, voi herranen aika. No sitä rupeaa tuntumaan, että tää on ehkä ihan turha etes. No jaa. Ihan sama. Tää nyt menee vaan ylimääräisen vaikeaksi. Sinne vaan. Mennään vaan ja tuhotaan tuon niitten kaupunki tuosta. Niin. Elää sitä lyö senkin pintapölyvästi. Ja jos ette tiedä mikä pintapölyvästi on, niin shame on you. No tuota, sinä et ole tiedäkö täysin turha. Ja mene pois. Äärimmäisen hyödyllinen katapultti. Ai, mistäs nämä tuli? Ai. No, hyvä on. Ehkä tämä onkin vähän vaikeampaa kuin minä aluksi luulin. -3. Miksi? From War Awareness. Mä ollaan oltu saassa kuin 2 vuoroa. Paus. No, minä lopetan tämän jakson tähän näin joka tapauksessa. Kiitos kun tulitte katsomaan ja tulkaa sitten taas seuraamaan, että miten tässä lopulta nyt sitten käy. Alku ei ainakaan ollut kovin hyvä, mutta ehkä sitten loppu on vähän parempi. Onko tuossa joku yksikkö? On varmaan. No, joka tapauksessa. Nähdään seuraavassa jaksossa.